nopeata aloituksella tuolta Eräviikinkien hyökkäyspuolelta. Maali eteen toimitetaan sieltä Eräviikinkien maali! Pelaaja numero 20. Eräviikingit valkoinen. Tämän ottelun avausmaali Eräviikingiltä. Torjuntaa koppi siitä ja nopea aloitus ja sinne jää hienosti. Päästäänkö siitä vetoa? Kyllä saadaan hieno veto siitä. Niin sillä saadaan siirrettyä tänne ylös ainakin pallo suoraan vetoon. Tulee sieltä! Tulee Eräviikinkien tasoitus! Pelaaja numero 71. Eräviikinkien toinen maali toisessa erässä ajassa 5-0-2. Eräviikinkit siirtyy tasoihin tilanne. Katsotaan toinen laitaan aivan avoinna. Suoraan veto tulee hieno torjunta Eräviikinkan maalivahdilta pariinkin otteeseen. Ja tämä tilanne on pelastettu pieni torjuntatilanteen vuoksi. Ja Indians nappaa pallohallinen itselleen, mutta se on helppo koppi tuonne pieni veto tulee tuosta nopea aloitus. On sieltä olisi ollut tarjolla ja on kyllä. Ja pienestä kolmasta vetoa kyllä! Eräviikinkien kavennusmaali! Ja maalin tekijä numero 20. Toisessa erässä 11.32 Eräviikinkit kaventaa maalieroa taas yhteen maaliin, kuten tuossa hetki sitten. Eli se oli Eräviikinkien kolmas maali toisessa erässä 11.32. Ja nyt katsoo nostaa korkealla sinne hyökkäysalueelle hienosti pallon saanakin tuosta taisteltua sitten paikkaa Kennedy rystyllä. Ei siitä palloja edelleenkin pelattavasti tuohon maaliin eteen. Sieltä kun se saadaan maaliin, ei aivan onnistuta. Tässä ehkä molemmille joukkoilla tuo pallonhallinta. Nyt saadaan pallo ja veto tulee hienonäköinen veto sieltä Eräviikinkiltä. Ja uudestaan jää ja tosta kun se tulee kyllä! Eräviikinkien maali! Pelaaja numero 53. Yhtyy. Ja Eräviikinkit saa siirrettyä sen tuonne hyökkäysalueelle pallon. Katsotaan saadaan tuosta vaarallisesta tilannesta aikaa. Saanko palloa toimitettua siihen maalin eteen. Nyt päästään vedolle. Ja tolppa! Se oli tolppa. Pelasi Indiasin tuolta maalilta. Päästäänkö uudestaan? Nyt päästään vedolle, mutta kuitenkin kilpistyy sinne Indiasin pelaaja. Pallo pomppaa Indiasin pelaasta yli laidan. Ja näin pääsee hienolle paikalle Eräviikinkit sieltä kavennusmaali! Eräviikinkien pelaaja numero 20. Saa hoidettua kavennusmaalin tässä paikkaa. Indiasin pelaaja saadaanko pallon haltuun uudestaan. Sieltä tulee vetoa, mutta valitettavasti veto kohdistuu ohi maalin. Hienon näköinen ryhtiyritys taisi olla siinä pelaa numero 95, mutta vetoa nyt taitaa päästä Eräviikinkit ehkä yhdelle vedolle ainakin. Ja pallo jää nyt sinne maalin taakse pelattavana. Ja näin loppuu sitten ottelu. Kolmas ja viimeinen erään taputeltu. Torjuntahommiin sitten. Ja uudestaan molemmilla puolella päästään torjuntahommiin. Siitä ensin pääsi torjuntahommiin, että parinkin otteeseen. Siellä on monta kertaa ja Eräviikinkin valkoista maalivahti joutunut. Ei aivan. Ja hienosti Eräviikinkien maalivahti oli tuossa tilanteessa mukana Lukiolla. Molemmat tilanteet, siellä oli kaksi pelaajaa tulossa. Veto voi tulla kohdistua suoraan tai tulla uudestaan tolppahan pohpa. Ja tolppaan menee se pallo. Edelleenkin joutuu tässä vaarallinen tilanne uudestaan. Sieltä Akatemialta saatu aikaiseksi, mutta ei kuitenkaan valkoisen pelaajat ehtinyt pääseekö tuosta vedolle. Ja sieltä hieno torjunta sieltä Eräviikinkien maalivahdilta pystyy nappaamaan pallo itselleen. Ja laittaa uudestaan ja pallo peliin, kuitenkin pääsee suoraan vedolle. Se oli helppo koppi Eräviikinkien maalivahdilta. Uusi nopea aloitus sinne ylös. Nopeita avauksia. Ja sieltä Eräviikinkien maalivahdin hieman jalkapallopelit tuossa tilanteessa, joka oli vaarallinen. Oli vaarallinen tilanne ja hienosti siinä oli myöskin mukana taas Eräviikinkien maalivahti, johon polvaritkin siirtyvät. Pienimuotoinen polvareiden korjaus tuohon paikkaan. Eräviikinkit saa nostettua pallon hienosti tänne ylös ja pääsee jopa maalivahdin paikalle. Siinä syötetään hienosti ja sieltä yritetään jopa maalia suoraan sulkata, mutta sen ehtii kuitenkin Panthersin maalivahti nappaa haltuun pallon tuossa. Eräviikinkit nappaa pallon hallinnan itselleen, toistaan kuule päästä tuonne vaaralliselle pallolle. Nyt päästään vedolle ja sieltä tulee Eräviikinkien avausmaali. Ensimmäisessä erässä 2.17. Eräviikinkit tasoittaa nopeasti tuon äskeisen tilanteen jälkeen. Sinne Eräviikinkien puolelle, mutta nyt saadaan saada se purettua ja päästään jopa hyökkäykseen. Nyt oli hieno paikka Eräviikinkien tasoitusmaali heti tuon äskeisen Panthersin maalin jälkeen. Taisi olla sieltä pelaajat numero 7 ja 32 olivat molemmat maalin teossa siinä paikkaa. Hyvin levitettyä tuolta pakkaa vielä. Tarpeeksi nopeita syöttejä pitäisi. Ja sieltä se tulee! Eräviikinkien johtomaali numero 6. Ensimmäisessä erässä 10.05.
Sinne mennään Eräviikingit nopeasti ja nyt tulee kova veto sieltä. Ja se menee maaliin, menee pienen pompun kautta, taitaa siitä ottaa, onko oman pelaajan mailasta tai mistä ottaa maalivahdista pompun. Mutta sieltä tulee taas heti perään sitten Eräviikinkien maali. Ja se tulee aivan tässä viimeisen sekunnin aikana ensimmäisessä erässä. Sitten tasoihin. Ja taas mennään Eräviikingiltä pallot kiinni ja sieltä tulee taas maali. Ei ole totta. Eräviikinkien pelaaja numero 53. Tää on myöhemmin ja ollaan lähetetty jo ilmeisesti. Sieltä tulee jo vetoa ja hienon näköinen tilanne ja siellä se on! Kyllä Eräviikinkien maali. Pelaaja numero 32 siellä vaivan väärin katsonut. Onnistuisin sinne maalin perukolle toimittamaan. Siinä oli Eräviikinkien 6. maali toisessa erässä 7.31. Edellytetään saadaan, kun toimitettua ei kyllä, kun saadaan toimitettua siitä yksi tarjolla aivan loistava maalipaikka, mutta siinä ei kuitenkaan onnistuta. Ja hyökkäysalueelle. Ja siellä on tulossa jäähy myöskin. Ja sieltä se tulee maali! Sieltä Eräviikingiltä pelaaja numero 17 taitaa ottaa maalintekijä, eli jäähy ei ehtinyt rangaista saapua voimaan. Panthersista yli laiden ja Eräviikingit pääsee aloittamaan tuolta keskiviivan tuntumasta. Ja nopeasti haetaan Eräviikingit kanssa. Vedolle suoraan amputaan Eräviikingit. Pelaaveto valitettavasti menee ohi maalin. Palloja edelleenkin vielä pienestä kulmasta. Tai ei nyt niinkään pienestä, mutta kulmasta yritettiin vetoa sinne saa aikaisesti palloja edelleenkin poppimaan sinne. Nyt lähtee varmaan vitusti hakemaan näitä kavennusmaaleja lisää. Ja siellä se tulee! Eräviikinkien kuitti äskeisen Panthersin maalin jälkeen. Eräviikinkien pelaa noin 8 tällä hetkellä. Täällä rupeaa olemaan golden goal melkein tässä tilanteessa ja sieltä se tulee, mutta ei välttämättä golden goal. Tässä tapahtuu nimittäin kaikkia tässä ottelussa. Ja siinä oli ottelun 17 maali jo. Ja jännittävä ottelu, mitä Eräviikinkien johtaa yhdellä. Siellä oli hyvä näköinen masti ja uudestaan haettiin ripakista jo maalia. Siitä Eräviikinkien pelaajalta numero 8. Hyvä yritys oli ja pallo kilpistyy siihen Eräviikinkien pelaajaan. Mutta sieltä myöskin hienosti Panthersin maalivahti pystyy tuon tilanteen pelastamaan. Hetki sitten ja pyöritään täällä Eräviikinkien maali edessä ja palloja pomppimaan pahasti tuohon Eräviikinkien maalin eteen, mutta sen onneksi Eräviikinkien maalivahti puolustajan kanssa saa tuolta pelastettua ja Eräviikinkit saa pallon itselleen ja nyt tulee vaarallinen tulee. Katsotaan pysyykö Eräviikinkien maalivahti mukana pysyy. Saa hyvin blokattua ehkä siitä vaarallisimmat paikat. Mutta veto oli veto kuitenkin. Nyt taas pääsee vaarallisesti ja hieno torjunta Eräviikinkien maalivahdilta siihen paikkaan. James Selveri siitä täällä kulmassa. Katsotaan miten pallo menee vähän vaarallisesti ja pomppivaan siihen. Hieno torjunta myöskin siitä Eräviikinkien maalivahdilta. Kädellä pystyy pelaamaan pallon pois tuolta vaarallisimmalta pelisektorilta. Virheeltä tuo tilanne, mutta näin ei kuitenkaan ollut. Eli palloja on edelleen pelattavaksi. Eräviikinkit nostaa sitten hyökkäysalueen ja toimittaa sinne maalin eteen. Sieltä tulee avausmaali Eräviikingeille. Eräviikinkien avausmaali. Kolmannessa erässä 2.45. Taitaa Eräviikingille päätös pallo. Kyllä, nyt päästään hyvälle paikalle siitä niin, mutta hieno torjunta myöskin Panthersin maalivahdilta tuohon paikkaan. Valkoinen ja nyt on Eräviikingillä hyvä maalipaikka siinä, mutta siitä ei aivan saada suoritettua. Näin nyt tulee hyvä näköinen paikka siitä, niin siellä kun se on se aivan homma hyvin lähellä oli jo Eräviikinkin avausmaali tässä ensimmäisessä erässä. Pomppi nyt pingistä. Nyt pääsee aivan vapaasti Eräviikingit siitä. Ja sieltähän se tulee Eräviikinkien avausmaali ensimmäisessä erässä 11.28. Ja sieltä tulee jäähy. Ja nyt Eräviikingit pääsee vetämään ja sieltä hieno maali Eräviikinkien pelaajalta. Numero 94. Eräviikinkien toinen maali siirretyllä rangaistuksella. Tässä toisen laidalle. Ja katsotaan keskeltä haetaan ja sieltä kun tulee rystyyritys ja pallo pomppaa ja vaarallisen olosuhteisesti tuli siitä. Eräviikinkien maalivahti oli valmis tuohon tilanteeseen, joten vedolle ei pääse. Palloja perättämäksi nyt tälle hyökkäysalueelle, ei pääse siihen väliin, ei pääse. Sieltä tulee rangaistus sitten Panthersille tuossa äskeisestä tilanteesta. Siellä jää Panthersin pelaajan mailla sinne Eräviikinkien pelaajan jalkoihin. Hienosti pystyy ton homman hoitamaan ja nyt tulee hienon näköinen kuvia. Ja sieltä se tulee! Eräviikinkien kolmas maali toisessa erässä 5.42. Syötön kautta haetaan vetoa ja sieltä tulee syötön kautta vetoa hieno torjunta Eräviinkien maalivahdille tuohon paikkaan. Tasa lukemiin siinä ja nyt tuo hienon näköinen kuvio sieltä. Niin. Siitä taas veto, syöttö hieman epäonnistuu taas, nyt pääsee kyllä. Ei mennyt! Siellä oli niin lähellä jo kyllä
tuossa paikkaa sitten Panthersin kavennusmaali, kun voi vaan olla. Ja uudestaan ja ilmiömäinen torjunta Eräviikin maalivahdilta tuohon tilanteeseen. Viisasti taistelee pallosta ja saa jopa alivoimalla nostettua hyökkäyksenkin aikaiseksi. Kyllä. Siinäkin on alivoimamaali! Toisessa erässä 12-19. Eräviikin 5. maali. Taistellaan pallosta nyt Teestä, Panther ottaa toisia laitaa. Hienon näköistä syöttelypeliä, mutta Eräviikin maalivahti. Hieno torjunta. Eräviikit lähtee nopeasti tuohon tilanteeseen, mutta Panther saa hienosti parilla syötöllä kuten yrittää. Ja nyt se taas jää aivan vapaasti siihen eteen. Ja sitä ei missaa Eräviikin pelaaja numero 53. Aikaisemmassa pelissä tehtiin molemmat joukkueetkin 8 maalia, mutta sieltä tulee lisää. Taas siirre alaspäin, mutta sieltä Eräviikin pelaajalta hieno torjunta, tuo paikkaa toinen hieno torjunta. Veto vähän epäonnistaa, ei saada kunnon vetoa siitä aikaiseksi ja Panther saa napattua pallo itselleen ja nyt tulee hieno syötön kautta ja maali. Kyllä. Hienon näköistä toiminta Eräviikiniltä. Eräviikin maali tekee numero 88. Mutta edelleenkin peliä on enää jäljellä. Mä en tiedä hienosti ja toimittaa hienolla syötöllä. Ja hieno maali yritys siitä pelaa numero 95. Mutta ei aivan onnistu siihen, ehtii kuitenkin Panthersin maalivahti mukaan. Ja Eräviikingit on valmis juulimaan voittoaan. Viimeiset sekunnit pois ottelusta sieltä vielä. Virtakielon päälle Eräviikinkien 9. maali. Ottelu 3. tai viimeistä erästä 14.55. Pallo tuolla hyökkäysalueella toimittaa pallo tonne hieman taaksepäin ja keskelle toimitetaan ja vetoa tulee. Hieno näköinen veto myöskin ja myöskin hieno torjunta. Liike pitää pallon hallinnassa toimittaa tuolla keskelle vaarallisesti. Ovensiksi edelle tulee vetoa. Sieltä 2 torjunta, peräkkäin torjunta Eräviikin maalivallilla. Ja uudestaan, mutta sitten kolkas siellä jo. Eräviikin taas pääsee yllättävään hyökkäykseen. Siitäkin se tulee. Ei aivan onnistunut. Hieno näköinen torjunta myöskin sieltä. Edelleenkin pallo ja pelattavasti sitä vetoa tulee, mutta kilpistyy tuonne Tiikerinen pelaajille. Ja tuonne hyökkäysalueelle palloa ja saa myöskin kovaa vetoa tulee ja Eräviikin maalivahti hoitaa sitä vaikka hienoisesti. Jää pieni pomputtelu siitä peliminuuttia, eli 10 minuuttia jälleen ensimmäistä erää. Ja hienon näköinen tilanne ja sinne se maaliin valui Eräviikinkien ensimmäinen maali juurikin tuossa 5 sekunnin kohdalla. Tuonne toimitettua ylös palloa. Hienon näköinen tilanne ja sieltä tulee toinen maali hyvin nopeasti. Noin 15 sekuntia. Eräviikinkien avosmaalin jälkeen, hienon näköisen kuvion jälkeen Eräviikit pystyy tuosta rokottamaan. Nyt ja aivan vapaasti siitä, mutta Eräviikinkien maalivahti on mukana ja uudestaan mukana. Onko vielä? Siinä oli jo pari vaarallista maalipaikkaa. Hyvän näköinen syöttö sieltä Tiikeriltä, mutta Eräviikin maalivahti oli tuossa tilanteessa mukana. Ja sieltä myöskin hieno veto Eräviikiniltä ja hieno torjunta myöskin Tiikeriltä maalivahdilta. Sieltä tulee hienon näköinen veto Eräviikin pelaus numero 13. Ja sieltä tulee Eräviikin 3. maali ylivoimalla ajassa 14.08. Eräviikin siirtyy tällä ylivoimamaalilla sitten ottelun johtoasemaan, kun ja hieno kakkokin sieltä tulee Eräviikin pelaus numero 71. Pääsee jopa yksin läpi ja ovella veto sieltä tuleekin. Aivan vähän oli pieni ja sieltä tulee uudestaan vetoa pallo edelleen siellä maali eteen. Sieltäkin tulee kyllä Eräviikin 4. maali toisessa erässä 0.46. Sieltä lähtee taas 2 pelaajaa ja Eräviikin tuo hienosti ja sieltä tulee Eräviikinkien 5. maali toisessa erässä ajassa 2.13. Ja Eräviikingit taas mennään vähän koustia nyt ja hienon näköinen paikka. Hienon näköinen paikka Eräviikingien rakennettu. Pelaat 36 ja 73. Pallo oli siinä välissä, siinä ei tullut riketty kummaltakaan joukkueelta. Ei, ja siinä olisi ollut melkein ja tyhjä paikka niin sanotusti. Mikä saa pallohallina itselleen syötyksi, jotta oli hyökkäysaliutta vaarallisen näköinen tilanne tulee. Ja edelleenkin on, itse tulee veto, mutta hieno torjunta Eräviikin maalivalta tuohon paikkaan. Tiikerit sitten tuon laitetta vetoakin aikaiseksi, veto vaan tuosta epäonnistuisesta. Ja nyt tulee korkeata roikkua ja päästäänkö siitä jopa alivoima vedolle? Kyllä! Sieltä tulee juuri ennen kuin toinen erä oli loppumassa viime sekunnilla Eräviikinkien alivoimamaali.
Keskelle jää Kympi siihen ehtii, Stigeri tehtiin ja toimittaa, nyt on aivan vapaa paikka, mutta Eräviikin ja maalivahti tuli hienosti vastaan siihen tilanteeseen ja pystyy blokkaamaan tuon vaarallisen vedon siitä. Eräviikin taistelee pallosta ja saa nostettua sen tonne ylös edelleenkin, ollaan pallossa kiinni ja pystytään pitämään siellä. Sieltä kun se tulee, ei aivan, siinä oli hienon näköinen tilanne Eräviikingiltä jo. Tuo kyllä pystyy pitämään sen tonne ja siirtää sen tonne hyökkäysalueelle myöskin ja toimittaa tuohon keskelle ja sitten saadaan vetoa. Kyllä saadaan, mutta sieltä myöskin Tigerillä maalivahti tuli hienosti vastaan tuohon tilanteeseen syöttelemään. Siellä on vaikein olosta nyt tuntuu olemaan, siellä on kovaa, mutta nyt päästään taas sitten siirtämään tänne hyökkäyspuolelle ja sieltä tulee vetoa. Hienon näköinen veto myös Eräviikingiltä tuohon paikkaan, myös hieno torjunta sieltä. Ja siihen kun ehditään Eräviikin, tehtiinkö siihen, siitä kun saadaan tuo, ei valitettavasti saada palloa haltuun. Esko taistellaan nyt siellä Eräviikin puolustuspäässä ja nyt jää valitettavasti pallo tuohon vaan todella vaarallisia olosuhteita jälkeen. Pystyy Eräviikin maalivahti kerran torjumaan. Eräviikin pystyy kuitenkin tuon nappaamaan ja hoitaa tuohon maaliin eteen. Siitäkin tulee ja aivan onnistuu valitettavasti Eräviikin. Pääsi suoraan vedolle, mutta veto on sitten SCH maalivahdille helppo koppi. Ristikulma haetaan, mutta siitä pääsee kuitenkin SCH vastaan ja nyt tulee ihan paljon hieno torjunta Eräviikin maalivahdilta. Katsotaan, että saadaan tää pallo hallita nopeasti avaustanne ylös, mutta sinne ei valitettavasti sitten Eräviikin pelaajat ehdi. Saa kuitenkin ryöstyttää pallo itselleen ja nyt päästään sitten pienestä kulmasta ja sieltä tulee Eräviikin hieno avausmaali ensimmäisessä erässä 4-6. Tuo veto tulikin ja toimitetaan palloa keskelle ja siitä kun päästään vedolle, nyt tulee vaarallinen tilanne, nyt pitää varmistaa se, että pystytään puolustamaan ja nyt pitää tarvitaan apuja myöskin alas, ettei käy sitten hullusti. Tai Eräviikin pelaaja numero 20 pystyy hienosti pitämään pallon hallinnassa itselleen ja taas uudestaan syöttämään tuonne keskiviivon tuntumaan ja sieltä Eräviikin taas nostaa palloa, mutta vaikka menettää nyt, on 1-0 tilanne. Eräviikin ja maalivahti pysyy mukana ja hienosti pystyy estämään tuon tilanteen. Tänään tuo aikaisemminkin peliä ja nyt tulee hienon näköinen ristikulman syöttö. Ristisyöttö ja sieltä gol! Eräviikin toinen maali ensimmäisessä erässä 6.29. Siinä ei ehtinyt kun noin puoli minuuttia mennä aikaa. Ei näitä vahinkoja tapahdu, siihen pääsee kuitenkin katkolle sitten ja pääsee suoraan läpi sieltä se on pelaaja. Ja hieno torjunta Eräviikin maalivahdilla tuohon paikkaan. Taas omalla puolellaan sitten väliin myös taas Eräviikin pelaaja. Nyt vielä vaarallisesti pomppimaan se pallo siihen, mutta onneksi Eräviikin maalivahti sen huomaa. Ja SCH pystyy nappaamaan tuosta keskiviivalta ja sitten jäädään edelleenkin pallo pelattavaksi. Ja Eräviikin taas nappaa tuon pallon hallintaan ja pystyy sen siirtämään tuonne ylös. Ja siitä kun on tyhjä paikka! Ei Eräviikin ei pysty käyttämään aivan tyhjää paikkaa hyväksi. Ja nyt päästään varmaan vedollekin. Ei, kyllä siihen ehti hienosti ja kyllä kieltämättä. Ja hieno torjunta Eräviikin maalivahti. Siihen siinä oli aivan yksin pääsi läpi. Pelaaja saa nopeasti syötettyä ja sieltä, siinä oli hyvin lähellä Eräviikin kaverusmaali. Ja Eräviikin nostaa uudestaan ja sieltä kun se tulee, Ja nyt on aivan vapaasti taas pääsee ja ihanan näköinen sieltä oli Eräviikin maalivahti upeasti tuossa tilanteessa mukana. Sieltä haetaan sitten jo kulmaan ja sitten syötetään tuonne alas, päästäänkö siitä vedolle. Kyllä päästään ja sieltä kun se tulee, kyllä Eräviikin kolmas maali kolmannessa erässä ajassa 5.54. Aloitti pelattu kolmatta erää, 7 minuuttia 30 sekuntia. Ja pallo jää pomppimaan hyvin vaarallisesti. Siitä ei aivan veto onnistunut, siihenkin pääsi katkoon nyt kun pääsee sitten aivan vapaasti. 3-0 tilanne. Mutta hienosti pääsi Eräviikin pelaaja tuohon väliin. Ja lähtee sitten siirtämään palloa tuonne hyökkäysalueelle. SCH tuohon tilanteeseen. Edelleen pallo pelattavana ja siinä olisi ollut paikka. Tässä pystyy nappaamaan, mutta hieno näköinen taas katkaisu siitä Eräviikin tuohon tilanteeseen. Ja suora veto siitä tulee, mutta tässä maalivahti oli sen verran. Keskeltä haetaan hieno avaus keskelle ja hieno maali yritys siitä niin Eräviikingiltä. Ensimmäinen maalipaikka tuohon noin. Tuohon ne pystyy siirtämään, se on hyökkäysalueella. Totesi vetoikin saada aikaisemmin. Nyt tulee hyvä näköinen veto, mutta veto pikkasen epäonnistuu ja nousee yläiden. EU pystyy palauttamaan tuonne keskelle. Tulee vetoa, veto on kyllä hepponen ja sen Eräviikin maalivahti torjuu hienosti. Tuolla maalin takaa taisteltua Eräviikin päästelee kahdella pelaajalla nyt siellä ja palauttaa tuon keskelle hyvä näköinen paikka. Ja sieltä tulee kova veto, mutta valitettavasti veto kohdistuu hieman ohi maalin. Salibändi ja tänne P-puustusta poikien kilpasarjan Etelä-Suomen otteluita ja siinä hieno katsoa sitten Eräviikin ja tulee veto. Sieltä jo haettiin sitten jo. Nyt taas sitten menetään palloa ja nyt on TUlla hyvä näköinen paikka tuossa ja 2 syötön kautta. Herra jestas, mikä torjunta! Eräviikin maalivahdilta täyttämäinen. Aika moni game saveri siihen paikkaan. Siellä näytettiin Eräviikin maalivahdin
taitoja tässä paikkaa, mutta nyt taisi olla edelleenkin pallosta keskimmän tuntumassa. Ja se vedetään valitettavasti tulee vaarallinen paikka. Suoraan torjunta Eräviikingin maalivahdilta. Uudestaan huiman näköistä Eräviikingin maalivahtia täysin tulessa. Tulee vielä todella tasaväkinen. Tulee suoraan veto Eräviikingin maalivahdilta. Helppo torjunta tuohon paikkaan. Uudestaan taas torjunta ja taas torjunta. Ja näin kuitenkin katsotaan, nyt päästään toista aikaa pitkään. Yritetään syöttää tuonne ylös palloa. Ja siinä keskellä tuomita tuo. Siinä oli hyvä näköinen maalipakka myös Eräviikingin pelaaja numero 17. Täältä lähtee. Tai nyt tulee vaarallinen, mutta hienosti pystyy Eräviikingin pelaaja tuon tilanteen hoitamaan. Siellä kyllä keskusta on napattu, mutta Eräviikingin pystyy siirtämään. Suoraan veto tulee. Veteran mailojaan edessä, ettei aivan saateta Teu pystyy siirtämään tuonne hyökkäysalueelle. Ja toimittaa sen tuohon. Ja uudestaan tulee vetoa ja pomppaa maali päälle. Ja ei mene. Eräviikingin maalivahti pystyy siellä lopulta siitä nappaamaan. Saadaanko palloa? Kyllä saadaan ja vetoakin saadaan aikaiseksi. Siinä niin sanottu pieni liru. Sieltä tulee hienon katko siihen Eräviikingille hienosti. Oltiin tuossa tilanteessa mukana, saadaan siirrettyä tuonne hyökkäysalueelle tuota palloa. Nyt katsotaan saadaanko se siihen toimitetaan. Nyt vasta vedolle kyllä. Hyvä yritys oli siitä Eräviikingille. Puolittainen katto siitä ja nyt pääsee tuo Teu aivan vapaasti. Ja sitten sieltä ehtii mukaan Eräviikingin maalivahti. Ehti tuohon tilanteeseen mukaan ja hieno katko. Nyt kun ehditään 2-1 tilanteeseen, ei aivan ehitä. Nyt päästään vedolle, kyllä päästään, mutta valitettavasti veto kohdistuu suoraan tuonne Teu maalivahdin logoon. Nyt taistellaan pallossa taas tuolla Eräviikingin. Nyt päästään hyvänä veto siellä! Se on Eräviikingin avausmaali! Ottelut 3. erässä 4-49. Kerran rikottiin sitten Teu puolesta. Eräviikingit pääsee aloittamaan ihan hyvältä paikkaa. Suoraan vetoa todennäköisesti haetaan. Sieltä haetaankin. Ja ihan hyvänä mennä oli. Siinä oli kuitenkin Maskiakin oli paikalla. Keskeli ja sieltä tulee vetoa. Hyvän näköinen yritys siitä Eräviikingiltä. Nyt on vaikea näköinen pallo, mutta pystyy edelleenkin. Eräviikingit pystyy pitämään sitä hallin, soittaa keskelle. Ja sieltä päästään vedolle jopa. Hieno näköinen veto yritys sieltä Eräviikingiltä. Tiedät millä tavalla päästään samaan laitaan. Niin täältä haetaan taas päästään ylös ja keskelle ja sieltä vetoa. Hienon näköinen paikka. Kyllä peliä sulla. Ja sieltä lähdetään liikkeelle jopa Eräviikingin avausmaalilla. Kun ensimmäistä erää oli ehtinyt tuolla 30 sekuntia. Eräviikingit saa hienosti. Ja hieno näköinen tilanne siinä äsken menisi olla jo. Siirto toiseen laitaan, siirto keskelle siihen. Hieno näköinen kuvio saa sieltä siirrettyä siellä. Ei aivan löydy syöttöä. Hieno kiepautus sieltä Eräviikingin pelaajalta. Suoraan sieltä vetoa ja maali! Tästä aikaisemman. Saadaanko sitten hyvän näköistä syöttöäkin saadaan. Sieltä varmaan vetoa. Hyvän näköinen vetokin oli. Se pikkasen muuttui suuntaan sieltä kyllä VSS pelaajasta mailasta muuttui suuntaan, että Eräviikingit pääsee aloittamaan tuolta. Pystynyt uudestaan tuota tilannetta tekemään. Sitten Eräviikingit toimittaa sen tuosta ja vaan hienon näköinen maalitilannekin tuossa oli. Ja nyt taas VSS pystyy sen siirtämään tänne. Ja nyt tulee Vaara Olonen ja ihan maaginen kypärätorjunta tuossa Eräviikingiltä. Ja Eräviikingin puolustus on ehkä hieman epäonnistunut tuossa tilanteessa. VSS:ltä juu, se oli kyllä ihan oikein, se puuttuu tuolta. Veto tulee uudestaan, siitä tulee ei! Ja siihen onneksi Eräviikingit tuohon tilanteeseen ehtiikö tuohon? Ehtii ja kovaa vetoa tulee, mutta veto valitettavasti nousee sitten yli maalin. Eräviiking valkoinen. Musta tumman sinisessä peliasussa ja SP97 valko mustassa peliasussa. Peli on alkanut hetki sitten ja sieltä ensimmäinen maalipaikka. Ehtiikö siellä katkolle? Eräviikingit hienosti ehti katkolle tuohon tilanteeseen. Ja sieltä on hienon näköinen maalipaikka jo. Haetaan toista laitaa ja vetoa tulee. Hyvä näköinen veto, siihen on tolppaan. Meni pallo, edelleenkin on pallo. Suomen ensimmäisen erän puoliväli on tuossa hetki sitten ylitetty. Sitä ollaan nyt pelattu 8 minuuttia. Tilanne edelleenkin 0-0. Haetaan toista laitaa kova veto, mutta veto valitettavasti kohdistuu yli. Ja nyt taas SP97 saa siirrettyä. Kyllä tulee vetoa ja hienon näköinen taisi olla torjunta sieltä Eräviikingin maalivahdilta tuohon paikkaan. Uudestaan toimittaa tuohon keskiviivaan. Tulee veto-ohjaus, tulee herran jestä, se ei ollut maali, ei ollut onneksi maali. Nyt haetaan tuosta toista laitaa sieltä, ei päästä avaamaan, kyllä päästään samaan laitaan ja nyt on ihan hyvä näköinen tilanne siinä, ei aivan niitä kyllä tuossa, mutta siihen pääsee kuitenkin, nyt on melkein 3-1 tilanne. Ja nyt on valitettava kyllä, mutta hienon näköinen hyvä menetys sieltä Eräviikingin maalivahdilta tuohon paikkaan. Pallo jää tuohon pahasti keskelle ja jää ja ei hyväksytä maalia.
ei hyväksytä maalia tuohon paikkaan. Sieltä tuli maalivahti osu. SP97 saa kirjoittaa palloa tänne hyökkäysalueelle. Tulee veto, pahanäköinen veto, mutta hyökkäinen torjunta myös Eräviikin maalivahti tuohon paikkaan. Hän lähtee sitten Eräviikinkin ylivoimakuvio liikkeelle. Nostetaan pallon, hienon näköinen toimitus tonne. Kova veto ja hieno maali. Eräviikinkin avausmaali toista erässä ylivoimalla. 4.51. Päästään kuitenkin taistelemaan tonne ylös ja nyt päästään pienestään syöttöön siellä, kun se on kyllä! Hienon näköinen Eräviikinkin toinen maali ottelussa. Toisessa erässä ajassa 5.44 se oli, taisi olla maalitekijä numero 53. Täällä on meneillään juurikin sitten Eräviikingit valkoinen. Oi, ja sieltä jo tolpan kautta pallo pomppaa. Saanko se nyt on vähän vaarallisen näköinen paikka, tässä aikaisemmin huomattiin. Todella vaarallinen. Hieno torjunta Eräviikin maalivahdilta kypärällä tuohon tilanteeseen. Edelleenkin palloja valitse pitää saada tuosta pois. Vaarallisesti jää pomppimaan tuohon maalin eteen. Näin onnistuttiin se purkamaan se tilanne siitä Eräviikingiltä tuohon paikkaan, mutta sitten pallo menetetään ja nyt on pahan näköinen paikka. Mutta sieltä Eräviikin maalivahti torjuu se edelleenkin pelattavaksi ja edelleenkin oli Eräviikin maalivahti tuossa tilanteessa mukana. Ja nyt pahan näköinen paikka ja ei se pallo jää siihen Eräviikin maalivahti. Onneksi sen tuosta sai ja kova aloitus ja hieno nosto tohon ja nyt pitää saada niitä syöttöjä aikaiseksi. Ei! Sieltä rangaistus on tulossa tuohon paikkaan sitten SP97 pelaajalle. Ja Salon Eräviikin tehtiin tuohon väliin. Pitäis melkein. Ja sieltä tulee hieno kavennusmaali Eräviikin pelaa numero 94. Hieman ehkä yllättäenkin sieltä haettiin hienosti oikeeta yläkulmaa. 5 sekuntia jäljellä. Ehditäänkö siitä yhdelle vedolle ja pallokin menee tästä. Kyllä sieltä tulee! Kyllä sieltä tulee hieno maali! Nyt on vaarallinen paikka. Nyt on kiire Eräviikingillä, nyt pääsee suoraan, mutta hieno torjunta Eräviikingin maalivahdilta tuohon paikkaan. Toista laitaa pitkin saa nostettua pallon tuonne noin. Ja siitä tulee veto, tulee Eräviikin, hienon näköinen veto, mutta Eräviikinkin kentän läpi, mutta hienosti kuitenkin pystyy Eräviikinkin tuon tilanteen hoitamaan. Ja Eräviikin koittaa rakentaa hienon näköistä paikkaa ja uutta vetoa tulee, mutta veto valitettavasti kohdistuu ohi maaliin. Eräviikingit ei ole saanut vielä ihan täydellistä vaarallista maalipaikkaa, mutta siinä heti kun sanoin, niin se oli. Eräviikingiltä tuli soppokääntö tuohon palloon ja edelleenkin pelaa nyt on vaarallinen paikka. Eräviikingin maalivahdilta hieno torjunta. Tästä vielä yhtä maalipaikkaa enää parikymmentä aikaa. Yksi veto siitä niin. Ja kyllä se siellä yhdisi. Lähellä jo. Katsotaan saadaanko pallo edelleenkin haltuun, saadaan toimittua toiselle laidalle ja päästäänkö siitä jopa vedolle. Hyvän näköinen veto siitä, niin, mutta myöskin hieno torjunta. Pienessä kulmassa veto ja sielläkö se on, ei! Kyllä nyt lähellä on. Nyt tulee haetaan syöttöä suoraan, herran jestan mikä torjunta sieltä Eräviikin maalivahdilta Nykos. Aikaa tällä ylivoimalle, vetoa tulee, se on helpohko torjunta Eräviikin maalivahdilta, palloja edelleenkin pelattavaksi ja kaukaa tulee vetoa ja uudestaan tulee monta torjuntaa, siellä on jo, taisi olla noin 3 tai 4 peräkkäistä torjuntaa tuossa paikkaa Eräviikin maalivahdilta ja nopea syöttö ylös, tää palloa tonne hyökkäyspuolelle ja siitäkö se tulee, ei! Tai nyt on 2-1 tilanne, saadaanko sieltä niin, ja se tulee. Ja ei! Nyt pallo menetetään 3-1 tilanne taas Eräviikinkin omasta päästä. Ja hieno torjunta siihen myös Eräviikinkin ja maalivahdilta. Ja Indianssi pysäytettyä taistellaan kovasti pallosta edelleenkin Eräviikin tuolla nyt hyökkäyspäässä. Nyt se jää kivasti tuohon keskelle. Sieltä se tulee! Eräviikinkien avausmaali. Ja täältä saadaan maalintekijät, saadaan myöskin tuossa selville. Eli kolmannessa erässä, jota ehti kulua 56 sekuntia, Eräviinkit saa avausmaalinsa aikaiseksi. Ja maalintekijänä on numero 91. Edelleenkin ollaan pallossa tuolla hyökkäysalueella. Saadaanko se napattua kiinni? Ja kyllä saadaan sieltä toinen maali! Heti tuon ensimmäisen Eräviikinkin avausmaalin perään. Saadaan ottelun Eräviikinkin toinen maali kolmannessa erässä 1.48. Ja Eräviikit pystyy hienosti. Ja suora veto siitä ja ei veto ohi maalin. Se jää pomppimaan Eräviikingeen onneksi tuohon ja veto tulee ja sieltä tulee! Eräviikinkien pelaaja numero 4. Tasoitusmaali. Se ylivoimalla
Ja sieltä haettiin ihan hyvän näköinen rystyvetoyritys siitä. Joten tämä maali, jos tästä saataisiin nyt maali. Sieltä tasoitusmaali! Jännän äärellä ollaan, että saako tästä Erävinkit pidettyä tämän tasapelin. Sieltä tulee toimittaa keskelle palloa, vetoa tulee. Erävinkki maalivahto tärkeä torjunta, ei ole enää kauan jäljellä. Uudestaan veto on torjunta. Ja siellä se on kyllä Erävinkin tasoihin tässä hyvin jännässä ottelussa. Se oli hieno peli Erävinkiltä. Huudot. Ja näin lähdetään sitten tähän kauden viimeiseen otteluun. Myöskin Akatemian pelaa numero 25. Edelleenkin jää pallo pelattava. Nyt päästään vetosektorilla. Siellä on Eräviikinkin valkoisia avausmaali, kun ensimmäisen erään ehtii pelaa 28 sekuntia. Siinä oli hieno maali. Pallo jäi tuohon pomppimaan. Sitä on aivan haltuun ja nyt on hyvän näköinen paikka taas Akatemialla. Ja hienon näköisesti liukui sieltä Eräviikinkin valkoisia maalivahti pystyy pitämään tuon maalin puhtaana toistaiseksi. Pallo edelleen pomppii ja nyt on vaarallinen paikka. Todella hieno katko. Tuossa äsken oli kyllä valkoisien pelaajalta paikka. Hieno katko myöskin sieltä Eräviiltä valkoiselta. Ja nyt tuli kyllä hienon näköinen kuvio. Se toimitetaan viivalle, saako pallo. Kaukaa tulee vetoa ja hyvän näköinen. Siinä oli ihan hyvän näköinen pelaaja numero 17. Oli siinä maskissa. Akatemia saa napattua pallo itselleen ja vetoutumista tulee ei suoraan. Ja hieno näköinen torjuta sieltä valkoisen maalivahdilta. Siinä syöttö hieman ehkä epäonnistuu. Ja valkoinen pystyy nostamaan palloa tänne ylös. Suoraan vedolle, hyvän näköinen veto. Pallo edelleen siellä pelissä. Kysyykö se vielä käy? Hienon näköinen maahalli sieltähän tuli. Eräviikin valkoiselta vähän niin kuin yllättäenkin jopa tuolta. Taisi olla pelaaja numero 73, joka saisi. Tuolla on siellä Akatemian maalin takana. Tuleeko roikkua? Tulee. Se oli melkein arvattavissa jo. Ja siellä se on! Hieno maali! Hieno maali sieltä Eräviikin valkoiselta. Kavennusmaali. Sieltähän pääsee Eräviikin valkoinen hienosti vetämään. En tiedä menikö se suoraan ohi maali vai menikö se torjunnasta. 4-0 vai 5-0 tilanne. Ja saako kukaan maalia? Ei saa. Siellä on täysikenttä ja jää toisella tilanteessa taas. Ja ei! Ja sieltä toisella puolella taas hassuteltiin jo. Täällä on tämmöistä niin kohtalaisen lämminhenkistä ja mukava lopettelua tässä näin